Hello everyone and welcome back to the channel. In this video today we're checking out a video titled Classic Finnish Memes with English Subtitles. So I'll be able to follow along, and I like these meme type videos, especially memes from different countries, because it's kind of curious to see what other countries kind of laugh at, and this does have English subtitles, so I'll be able to follow along. And let's get right into some Finnish memes for today. Let's go, my friends. Here are some of the most popular memes among Finnish citizens. Let's begin. Vittu Janne, miksi sä koko ajan sä opetella vielä itse kertaa? Mä haluan nähdä, kun sä flomaat. Joo. Äkkiä mun nauha loppuu pian, eiku ei lopukaan. Voi juma. Voi juma. Voi vittu. Tulkaa auttaa äkkiä nyt vittu. Voi juma. Voi saatana vittu. Äkkiä vittu, mä oon ihan jäässä! Oh no. Voi vittu. Mähän sanoin, että mä en vedä vittu enää kertaakaan. Voi juma. Okay, I can see why that's kind of funny, because the way he says Oyuma, and obviously like a fail is funny in like every language, like it's like the universal language of someone kind of failing at doing a stunt or trick. It's always just funny to see. Okay, this is heating the tent stove. No niin, sitten ihan tommonen pieni opetusvideo niinkin vitun yksinkertaisesta aiheesta kuin kaminan lämmitys. Meillä on semmoista pikku hässäkkää tällä leirillä, kun meillä on 2 telttaa, 1 kipinä Mikko. Niin nää saatanan kuljun runkkarit ei osaa lämmittää meidän kaminaa. Okay. Ne tulee sinne telttaan, ne vittu, ne tekee tätä. Ne kilistää, teillä on varmaan tuttu tähän yöllä. Tähän herää vittu kaikki! Koko vitun teltta herätään kiinää. Ei me olla kuljusta, ei me osata vittu mitään. Vitun timanttiliiga, saatana. Sitten ne tulee. Ja katsoo. Voi vittu, meillä on liekit on ihan vähissä. Ei mitään, lyödään sinne 2 ihan vitu isoa morkulaa. Sitten isketään ne morkulat sinne pönttöön, noin. Laitetaan morkulat pönttöön. Otetaan tosta vähän pikkupuuta. Noin. Meillä on ne morkulat pöntössä. Sen jälkeen isketään tosta vähän tikkua avuksi. Isketään se kansi kiinni. Ei sitä voi näin hiljaa ottaa. Pitää laittaa se sekoikseen koko voimalla siihen kaminan. Noin, tolla lailla. Sitten vielä vähän herätys. Noin, jumalauta. Ja sit kun on niin saatanan laiskoja, niin sieltä tullaan. Mennään sorkkimaan näitä ilmaottola-aukkoja. Voi vittu mä sano. Laitetaan pienelle. Ei, laitetaan suoraan vittu kokonaan kiinni. Niin tarvitaan 40 minuuttia tulla tänne telttaan. Antaa jätkien palella vittu täällä. No niin. Hei mua hajota. Hei vittu ei yhtään. Mä oon niin vitun kyllästynyt tähän. Vittu! Okay, so that's kind of like more of a relatable topic that I feel like a lot of people can relate to it, and he explains it in like a funny way, and that noise is super loud, so I can see that I can really get where he's coming from with his frustration. Don't come peeking, okay. Jossa on tällä hetkellä on asiat vielä muuten hyvin, mutta täällä ei ole työpaikkoja. Kurkistelet siellä. Herra Jumala, mies. Rupee kurkisteleen siellä. Täällä on paljon paremmin asiat kuin molemmassa. Is that a stranger? Suurkaupungissa. Rupee kurkisteleen. Hei! Ei, mutta rupee kurkisteleen korvan takana tollaan ärsyttävästi. Antti! Rupeenko mä kurkistelemaan sun korvan takaa ärsyttävästi? No, jos rupeet, niin sen tiedät, että rupesit. Pistetään pojalle pipoa pää. Ei mä mene yläpupiin Tommia näkyy. No niin. Tuossa äkeen matariin. Mä tuun kohta. I love how like calm that guy was after. Kind of make example of that guy, because he did get super close. Like, oh, I'm going to the pub now. I like that. A kilogram whitefish. Okay, what's this? Kuvaa tulee. No niin, ja täällä sitten taas käntillä. Jotain isoa kalaa. Olemme hakemassa. Vedetään
Herra Jumala sentään. Herratkin on tähän kuututtu appu, mutta ei me niitä tarvitse. Siika. Oh, okay. Siikahan se siellä! Siika! It's so big he can't even get out. Ota siika pois. Ota siika pois. Okay, there he goes. Nonni. Tuet karhu. Ei jumalauta! Oh, look at it go. 2 kilon siika! 2 kilon siika! I love his like siika! excitement. 2 kilon siika! Ei jumalauta! Mulla on vaan kurmuskakko sormessa saatana ja syvä. Got a hook in his finger. 2 kilon siika! 2 kilon siika! I love the way his friend is shouting 2 kilo whitefish. In Finnish, of course, he's so excited, and his friend who caught the fish is dying in pain. He's like, got a hook in my finger. Jumalauta, mikä mötkö! Mutta vittu tämä... Tulkaa kahtoo! Ei vittu! Okay, what's this? Translator, these are the whitefish stats. Length, weight, circumference, and price. I sped them up, okay? 58. Okay. Stiff upper lip. Definitely a very big fish. Ei voi olla toi. Antti, terve! Terve. Sä lähit pelin mukaan sentään. Kyllä. Luojan kiitos, koska oikeastaan kukaan muu ei ole lähtenyt, niin saatiin sentään edes yksi soittaja tähän lähetykseen. Oh, that's kind of sad. Niin, kuka on kuvassa tai ei kuka, vaan mikä esine on kuvassa? Olisiko kirja? Ei oo kirja, ei oo kirja. Joo. No, nyt älä missään nimessä lopeta pelaamista, koska taitaa olla silleen, että sä oot ainut, joka siellä tällä hetkellä linjoilla on. Niin nyt pommita se kärkikymmenikö täyteen sun numeroita, niin me jutellaan tässä koko lähetys. Onko sulla stringit? Ai mulla? Niin. On, totta kai. Mustat? Nahkaset, semmoset punaiset. Okei, heippa. Joo, hei hei. What? Not expecting it to go that way. Ei ollut kirja. Even the host is dying laughing. He's meant to be calm and collective. Potti nousi 275 € ja luukku auki. No niin. Is the guy gonna call back? Nää on näitä suoran lähetyksen suolia. Suolia! Okay, the host tries to say swalla salts, which means the small positive things about something he accidentally says in testing. Oh, okay, so he also messes up there. Meillä on siellä Kimi, terve. Is it the same guy? Hallo. No. Mistäs päin Kimi oot? No kuule Helsingistä. Jaha, ihan lähimailta. Mä ajattelin, kun rähisee ja ratisee niin paljon, että sä oot jossain kaukana, no, mutta... on vähän huonot linjat. No ei se mitään. Hankitaan paremmat linjat noilla rahoilla. Mikä on kuvassa? No se on ihan selvä, toi on puuhöylä. Ei ole puuhöylä. No haista vittu sit. Oh! Okay, definitely some very funny memes in there, especially the last one. I would say like that show is probably my favorite meme. Like it was just so funny. The question you asked about the thong, I'm like, huh? And obviously the caller at the end, he just lets him have it. And the host was even dying laughing because he couldn't keep his composure. And I also like the bit at the beginning, obviously a nice fail. And also the bit about like the heating. That's probably more for like a Finnish relatable thing. But that noise and his explanation was very good. Either way, some very good memes. I love a good meme. I mean, who doesn't? And it's kind of cool just seeing memes from different countries. Like, because in the UK, we have very different memes. In the US, they have their own separate memes. Finland, they have their own separate memes. Just very good. So if you guys want more reaction videos like this, let me know which ones I should check out. And please find ones with English subtitles. And I'll see you guys in the next video. Have a great day, everyone.